Asia kunnossa. Jaakon betonikalvi Jaakko. No niin. Eli osta kolmia ja sit hitoima koivupuuta. Joo. Varmaan niinku levetä koivupuuta. Joo. Ja pystyt tekemään niinku sentipaksuja tauluja niistä. Joo. Ja siihen teet niinku koivuja niinku puuta. Joo. Ja sit semmonen niinku sanotaan, että mikä tää on? Hello. Aha, mikä se talo oikein on se? Halakoivu. Mikä se vittu se oikein on? Joo. Koivuhirsitalo. Semmonen. Asia kunnossa. Ja sit kolvilla. Joo. Kolvilla äärivät niinku talosta. Ja sitten pari koivua pystyy siihen niin. Se on niinku näyttää koivulta. Asia kunnossa. Se mustassa, se on niinku niinku runko, missä niinku on koivussa on niitä mustitäppöliä. Joo. Niitä taputtelee, siinä se on tänne. Pandapuu. No just semmonen, Joo. semmonen. Joo. Mun faija myi vitun monta taulua, teki niinku hirsimmän näköisiä taloja ja koivuja ja sit teki niinku semmosia niinku koivun näköisiä puita. Asia kunnossa.